Mä Fraps. Lehtonen, Finn. Okay. Mä Frapsen tätä, katsotaan riittääkö tila. Lehtonen, mä tapoin Lehtosen. Yeah, oi taveri. No siinä oli joku. Mikä se oli? Joku tosi lentänyt panaava Flame Tower Man. Okei. Okay. I wouldn't try no again. I need up with guns. Ouch. I saw you looting the store, la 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 la. Mä menen ykkönen Springfieldille. Mä voisin laulaa. La la la. Keuhto iski. Sitten se osuma rintalas, rintaan. Kuuluu äsken niinku joku olis tukehtunut, niin joku silloin yskä tai sit se on. Vittu, tossa oli just joku lataa. Mä just ammuin sitä pistolaa. Niinku jos mun vieressä kuuluu kun jälki niinku tukehtuu. Mä oot joko silloin se, tässä on muuta paha yskä tai sit silloin on se. Ne. Siellä se on täällä siihen synnyt, Hermanni. Griiskan jos kyllä hauska. Mikä? Griiskan jos hauska. Niin joo, mikä tos on Griiskani? Liian... Mistä on Griiskani? Se on niinku semmonen, että sitä ei missään päin. Olihan tossa Hell's Highways. Niin, Hell's Highways oli joo. Mut niinku... Ja sitten tossa Earned in Bloodissa, mut se onkin, ne onkin sit ainoat. Ei ku... God 2 on kanssa, mutta se on vaan multiplayer. Ihan maahan takana. Oh. Skod 2 on multiplayer. On joo. On niissä kaikki. Mä oon panonut sitä vähän. Se on aika hyvä, mutta se ei vaan... Yhtä vai? Tai kun mulla ei oo sitä peliä asennettu, niin kun sille yhdelle koneelle. Joo, ei ne kannata tavalla. Niin. Ja mulla ei oo siihen levyä eikä CD-kiitä, elikkä... Niinku... Se on... Ei siihen tarvitse. Missä se... Miksi ei sulla CD-tä? Mä sain sen Hannekselta. Eli sulla ei oo. Mulla on se sille yhdelle koneelle. No kann... Kannettavalle, mut mulla... Niin. Mä en pysty siirtää sitä mihinkään. Oi. Enkä uninstallaamaan, koska jos mä uninstallaan sen, niin mä en saa sitä enää takaisin, kun mulla ei sitä CD-levyä. Voit tai kopioida sen niinku tiedostoista tikulla. Niin, pystyykö sillä kiertämään sen CD-kin? En mä tiedä. Se on aika vanha peli, saattaa pystyä. Kokeilla. Joo. Tai siirret sitä sun kannattavasta muuta. Oi, taas, kato! Kato, mennään. Muistikortin siihen sun koneeseen. Muist... Kova levy. Niin. Vittu. Silleenhan se voisi tehdä joo. Oo, oh, headshot. Turhan moni mun. En mä oo kuitenkaan pelannu sitä enää pitkiä. Mä kyllä pelaa vaan. Niinku se, et se voikaan. Kyllä mä voin, mulla on se, mä, tota, se kannettava, se seilaa tästä niinku edestakin. Faija pelaa sillä Age of Empires 1. Hei. Miks se on kolmosta? Kolmosta. Pystyy jostain netistä lataamaan semmosen vähän niinku... Mä oon se kakkonen, mut mä en oo pelannu sitä yhtään. Voit ladata semmosen Daisy Commanderin tyyppisen. Niin, voiko sit se voi pelaa sitä Age of Empires 1 nyt? Niin, mulla on se kakkonen, mutta mä en oo pelannu sitä niinku yhtään. Tai mä pelasin sitä yhden päivän, sit mä sanoin, että tää on paska. Mä oon pikkuvelle mulla hyllys. Sitä HD. Sitä ostin sen HD tässä. Kuka on se? Sitä ykkönen, se ykkönen on aika hyvä. Mä oon vetänyt sen kampanjan läpi niinku pari kertaa. No, mutta siellä on noin aina 50, noin 50 pelaajaa aina siellä. Sen ykkös. Sitä niin vois joskus, jos on aikaa ja rahaa, niin kokeilla. Ei, se on ilman. Siis, aikaa ja rahaa. Tai kesälomahan nyt on aikaa. Ykkönen, mitähän? Ei se Fembar ykkönen, et sä tiedä sellasesta mitään. Mä en tiedä, ei se Fembar jos kolmosen. Joka oli helvetin hyvä. No se ykkönen on ihan paras. Ykkönen on paras. Se on. Mä serkulla pelasin, onks se kolmosta ja kakkosta ja mä sitten... Kolmonen ja kakkonen on ihan ok, mutta musta se... Okei, kakkonen on ehkä paras. Ykkönen on semmonen hieno. Ne. Se ei oo... Kakkonen on niinku ykkönen paremmin. Kehitelty, niinku paranneltu. Aha. Siinä ei enää hoes se... Työmiehet ei enää hoes siinä homo. Mut kun just sen takia mä sitä pelasin, kun se oli niin hauskia ne työmiehet. Täh? Ne työmiehet sanot homo. Nyt käskee tekee taitoa. Siinä voi ampua linnun alas, kun se lintu osuu, niin no, kun lintu kuolee, niin se räjähtää. Joo, se on kans. Semmonen, mitä mä aina ihmettelisin, että what the fuck. Mä ei täytyy olla keihäli tai lintu, niin se räjähtää. Tämmönen hauska, jos työmiä tappoi eläimen, niin se pystyy pihvistä. Jos se sotilas tappoi sen eläimen, niin se ei pystynyt pihvistä. Niin,
Ja sit se niinku mätäni silleen se elää, et niinku se aina menetti sitä pihviarvoa aina niinku silleen. Mulla on hyvä. Mulla oli joskus Age of Empire 2. Silloin kun mä joskus sitä vielä pelasin. Ennen kuin mulla oli mitään Steamia mulla tai jotain muuta joskus 5 vuotta sitten. Mm-hmm. Mulla oli yks hyvä. Mun pikkuveli oli tehnyt siihen kartan. Ja mä pelasin sitä. Niin, oli niin hieno. Se vihollinen, se oli hirveä taistelu. Se ruumiskasa pysyi, kun se peli ei pysynyt käsittelemään niitä. Siinä oli niin suuri ruumiskasa siinä yhdessä kohdassa. Me oltiin jotain 1,5 tuntia vihollinen lopannut porukkaa siinä samaa kohtaa mun kanssa. Ei, Vennu, ei! Niin, paska! Sitten, kun se peli ei pystynyt käsittelemään, niin ne ruumiskasat oli siinä vielä jotain niinku 1,5 tunnin päästä. Se yksi kerrallaan niitä ruumiita sitä poistaa, tiiotsä silleen. Näin. Kiva, kun mun loppu noin tiinen läveni ammukset, niin kaveri vaan rynnähät pistämällä. Hän oli ihmispelaaja vielä. Aivan. Vittu toi kämppi tossa. Oh. Okei, okay, on tää haulikko ihan hies. Mitä ei mitään? Mä en osuttava täällä pistoolilla. Älä liekin heitä tän! Idiotti! Ne on liekin on ärsyttäviä, kun ne tappaa omia niinku puolet ajanista. Siks ne on niin... Tai sit ne on samaa maissut niin hyvältä grillattuna. Tää Nightin Elevenillä on vaikeampi osua kuin sillä japanilaisten pistoolilla. Ainakin mun mielestä. En tiedä, mä en oo sen japanilaisen pistoolin hirveen tahdon. Mä oon. Se on just hyvä, se on niinku hirvee niinku one shot kill. Mä oon vasta nyt alkanut niinku ylipäätään niinku RO2-sakaan niinku käyttää pistoolia. Mä en oo niinku... Se on niin hieno se one shot kill se japanilaisten pistooli. Mä kivääri ei paikasta niin pistoolita. No siitä vaan spämmäytä, jos mä ammuin jotain tyyppiä. Ja se pistooli on parempi siinä, kun se on semiautomaatti, niin se on paljon parempi poterossa kuin joku kivää. Mm. Jos mä yritän puhdistaa jotain poteroa, niin käytän sitä pistoolia. Tai trenchgunia. No niin, trenchgunia joo, mutta mulla ei ole sitä tällä hetkellä, koska mä annan snipa. Snipa sitten. Mä snipaan, yritän snipaa, mutta kun... Tai... Wow. Sinä snipaat siellä, niin kyykä trenjojen takana, niin ammut tosiaan. Minä snipaan, Koupin läpi kattelen. Ihmistä tapaa. Hyvä botti. Painan nappia, niin kilsan päässä jatkaa kaava. Bitch please. No kuka nyt mä ampuu? Helvetti. Ups. Jätkä. No on tää 1911 yksi. Kenen tykistää tää? Warfare's Bomber. Hän sekalaista. Ei. Riittikö vastauksia on sen kalasta? No niin. Just tuntuu, että sinne tulee omaa tai ainakin vihaa. Joo. Mitä ei? Mut edelleenkin mä... Musta RO2 niin oli Snipak Squad oli yksi squadi, et se oli niinku... Ei ollu. Oli squad leader. Kaikki snipat oli niinku yksin niinku omassa squadissaan siinäkin. No. Yleensä mä löysin jostain. Mä käytin sitä STG-4 skopattu. Joku on ollut säädäsin tota scopea, mut sit sä... No niin, mä oon level 2 tälle. Millä? Come on nyt, se on yksi juoksu. Vitu juoksuhauta. Enemikki on. Uraa. Ah, olisiko noin... Taas joku Urpo heitti savukranatin tohon noin. Tää nyt liian erilaisilta kuulosta näin japanilaisten aseet ja jenkkiaseet. No jää. Ulivoima. Japanilaiset käyttää jenkkiä sillä. Niin kuin ne saa vihollisen aiheutettua. Kukas tossa? On mitä se jalkaa, ei. Se on oma. Oi, botteja. Viis sama. Mä oon mun huti viholliset, niin sit botteja kuolee. Kato, mä oon mun lehtosta päähän täällä pistoolilla, se kuoli. Haha. Luultavasti. Jos se olis kuollu hän. Luultavasti. Vatava stat. Toi jät, se oli varmaan miin. Hän tos edessä räjähti ilma. Move it. Thank you. Härvää. Capture. Ai niitä on niin aina hauska, kun noin botit nousee yhtä... Just kun se... Niinku vallataan, niin ne kaikki botit nousee suojasta ja lähtee juokse poispäin. Vihat vai omat? Vihat. Ne omat. Ne omat lähtee rynnii sinne seuraavaan. Mistä me voidaan ammo? Se ammo se ihmeinen. Oh, se plussa siellä kartalla. Kättä.
Tämmönen laatikko. Au, au, au. Se toimintanäppäin. Mikä on tuo? Mitä mun toimintanäppäin tekee? Usenäppäin. Joo, bandage. Mulla se on. Bandage myös. Sit mä painan varmaan oikeeta näppäintä. Koska mä en muista mikä mun on. Au, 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 au. Enemy fire, take cover. Okei. Okay. Yeah, whatever. Whatever. Voin ottaa sekä vihollisen... Vihollisen luotia että omia luotia. Ajaks oli killed somebody? Okay. Eiks ne laske kuolemia? Ne. Tarttis aika paljon processing tehoa, laske niitä kaikkien bottien kaikki kuolemia. Ja no. Ehkä siinä on syynsä, että se ei ole kuolemia. No, tuolla oli joku oma lenssi, kun siellä on... Miksi niitä bottien tilastoja tarvitsis laskea? No, en minä tiedä, jotain pitää kiinnostaa. Voi katsoa siitä. Mikä se oli se yks... juttu, kun se botti tappoi hirveästi silloin RO2. Se bottihan veti, se oli botti oli niinku pelin paras pelaaja. Joo. Kyllä ne botit osaa. Ja me pelattiin sitä siis se koko puoli tuntia sitä. Niin. Botit osaa kyllä. Ai saatana, mä ammutaan. Vitun lehtonen, haista paskaa. Mulla on lehmä, ei lehmä vaan miekka tolla. Katana täällä meidän teamleaderin. Miten sun tuli miekasta mieleen lehmää? Jaa, näistä mun mielenyhtymistä nyt ei tiedä kukaan mitään. Miks sä oot niinku leikkana tottunut? Tuolla on lehmä. Joo. Pitäis mennä ulkoa ykköseen ja vaikka pelästyttää Dutch uudelle. Ei ku Duck uudelle. Duck! Duck. Se oli aika hienoa. No ei vielä, pelataan. Joo. 10 minuuttia tää loppuun. Nyt tää on, ei, tää on kiva. Joo. Tuli ihan hauskaa. Pelästytti se oikein kunnolla. No, mitä sä sanoit mulle sen jälkeen? No, mä tiedän, se vaan mitä... Itse se ei oikeesti, se vaan niinku... Se puhuu, että mennään että kattoo se teltta myöhemmin uudestaan. Mikä se vasta? Perus, ei se nyt ihan hirveet. Vähän aikaa se sitä ihmettelin, että sä tampunut sinne. Minä olen niin kiltti kaveri. Minäkin olen sieltä... Uppasin bunkkerin, täällä on yksi japanilainen. Mä ammuin. No kautta, haha. Täällä on yksi japanilla. Mitäs mä tekisin? Tässä ei oo semmosin trollijuttu. Tässä ei voi trollata niinku BF. Sillä on hienosti. Petsa. Kun tuolta purukkaa kämpii noitten isoja juttujen päällä, niin mä vaan niinku... Vedän niihin headshotteja. Mä vedän niihin headshotteja tänne tipalle. This is so fun. Over. Over. Over in channel again, trying to meet. No, jokaisen tommosen jutun päällä oli jätkä. Mä sain kolme, sitä snipaan kolme headshotteita. Kuolet. Kuolet sä. Oi saa, no. Siis muuta ollenkaan tän snipan siellä. Wow. Mä otan ennemmin niinku siirrän tota vähän. Storm the bunker. Tai joku. Se oli hauska. Mitä helvettä? Tappoi tälläs niin paljon, jos mä en... Mut team kielahti, jumalauta. Ei, etteks te jätkät erotaa? Nyt on idiootit. Ne, shit happens as they say. Mä just törmäsin bunkeri, törmäsin tolle hyppäsin hiekkansa kyllä ja ammuin tota konekivärimiehen ja sitten aloin tuulittaa niitä mun oikealla puolella ja sitten... Ja se on liian rampage. Liian rampo. Oi, honor jäljessä. More honor for me and my country. Yep. For Uncle Sam and apple pie. For apple. Oi, I shot him in the ass. Oi, mä sain sille tablemaan puolesta. Ei mitään. For the country. Kato mä tapoin sen sittenkin. Mä oon vallon kautta. Tää on niin hieno targetti niin. Nyt vaihtuu ase. Mutta miksi? Miksi sinä meinaat vaihtaa asesi, joka kutsutaan nimellä...
mikä... Ei, toi oli toi jätkä just. Mä just tähtäsin tota, sit se ampuu olta pään pois. Ai se mikä objektiivi? Ei valittamista. Ei valittamista. Haha, mä yritin tuolla koltilla snipaa tonne 100 metrin päähän. Piti ottaa Springfieldin käteen. Miks sä? Miks sä et pystynyt? Nyt näin Tiina Levinillä on ihan osu. Onks se on niin hieno, niin ei sillä silti osu 100 metrin. Studios Marines. Ei sillä silti osu 100 metrin päähän. Niinku Modern Warfare. Oliks Studios Marines? Ne. Noin. Skavigöra Marine. What? Mieti nyt, kun se on sellainen Skavikjöre. Skavik... Tervetuloa. Se on niinku... Gayest USMC ever. USMC. Ruotsinkielinen osasto. Oikö se tapoi jonkun taas? Yes. Level 3 Springfieldillä. Mä näin varmaan niin silmäkulmasta. Level 3 kopasin, että tuo... Oh, mä. Juoksuhaarus. Jätkä, siinä on varmaan tykistökanaatti ja kaikki palautuu. Mene mä vaan ryssään tai... Mordes! Mordes! I just the trend with my 45. Mitä helvettää? Oi, appi. Oma. Oh, Hell Ranger. Helvetin rangeri. Tai helvetin rangeri. Kaamos! Damn you, Gunnery Sergeant. Okei. Mä sain sen tosi topo. Se ruokaili mun tästä tosi tulista. Mä en tykänny, mä söin liian tulista mun mako. Mikä? Mitä? Toi, mitä mä söin tänä aikaisemmin. Mitä sä söit? Toi meni just nauhalle. Mitä söit, mitä söit, mitä söit? Tällä tavalla meidän jutun aihe vaihtuu. Lause kesken. Mitä söit, mitä söit, mitä söit, mitä söit? Sain nuudella juttua. No tää on nuudella, että. Nuudet on hyviä. I do always have to eat noodles, man. Ne on hyviä. Okei, okay, whatever. Yeah, whatever. Mistä kohtaa se alko tuli nauhalle? Koko episodi. Tämä erää alusta. Kai. No, mistä mä voin tietää, nyt se on päällä? Se on vaikka. Tätä onkin hauskin. Mä sanon. Oi, oi, jama! Nyt me tiedetään, mitä jokin ei syy. Jep. Ainakin välillä. Mä tiedän, mitä se on aina. Mitä? Dem noodles. Me tiedetään, kun se me raportoidaan tällaisista tärkeistä asioista itsellemme toisinaan puolen tunnin välein. Mm. Mitä jokin ei syy? Mikä hei? Ah, niin. Oliks toi oma? Player, vitsi mä ammuin sitä... Ei täydellinen ollut. Crosshair. Täydellinen päähän sitä 3 kertaa. Vai 2 kertaa. Ei mitään efektiä. Minimaa moraalia. Okay. Se missä vaunataan edelleen täällä rannalta, vaikka me ollaan edetty jo B. Niinku, jos tää pystyis panaamaan team leaderistä nää niinku snipat. Mm. Tai jostakin. Tää niin, usista voi pystyä... Jokinen! Oho! Missä sä teet? Mä ammuin lonkalta pistoolilla. Mitä tää ammuit? Mä ammuin lonkalta pistoolia Teemoa jalkojen kuoli. Jätkäe! Eri väärä, ei mennä tuppaa joku. Okei. Maito. Juo enemmän maitoa Teemu. Se auttaa. Eeppis. Mä varmaan sen enemmän tappois, mä ryhdyn pistoolilla. Why do you wanna say that? Kuulatko, että et saa tarpeeksi tappoja nyt? Mä se on silti paremmin. Mulla on sellanen silti enemmän pisteitä. Mulla on 26 tappoa. Mulla on vaan 11. Mä oon silti... Kyllä ne arvostaa todellista skilliä. Kyllä. Mä oon mikäs tämä on? Huraa! 27. Mä en löydä jokista, joten mä teamkillaan sut. Mitä? No en nyt. Mä niinku vaan, oh shit. Löydän joki tänne. Mä, take me! Take me! Saatiin me vallat. No niin, ehkä ne on. Nyt toi ihme matka.
Sinette Chamber. Mitä on japanilaisesti? Rater siellä armas, road to tilt, hill 30, 30, hill 30. Se oli hieno peli. Oli joo. The Scrims, shoot it. The Scrims in German, shoot it again. Ne. Oi jehus tuolla. You want me? Fucking take me! Take me! Take my life. Oi joku shadow. Mä seisoo siinä ampuu koltinsa panssarin vaan. Take me! Sit se räjähtää. Onko siinä Saving Private Light, se ampuu siinä haavoittajana. Ai! Oma! Hyvä, toli botti. Botit ampuu niinkään omia, en mä tänkään. Ei kun Mitä vittu? Mä ampuin tota botti. Ollaan aika paljon elämää. Miksi? Nyt sä oot yhä mua ylempänä listassa. Aivan. Mä oon täältä molempia ylempää. Finally, some regular. Aika rajusti. Sä tarvit yli tuplasti enemmän tappoja, että sä saat saman pistemään. No, what the fuck? Mä oon vaan osu tykissä. 15. Teillä on 27 juhalla, mitä helvettiä? Snipalla. Ja koltilla. Facepalm. Aivan expert sniper. Lähinnä sillä jälkimmäisenä. Niin. Mä näen mitä täällä snipalla heti, niin mä ryhdyn tälle koltille. Mä näen mitä snipalla, niin mä en jaksa olla. Tässä mä oon kämppinyt Dagesissa niin monta kertaa sitä elektroa, että mä en enää, tai Cherno, niin mä en jaksa enää olla tässä. To the fire. To the Sturmgruppe. Se on kun noin botit ne menee suojaan, sit ne nostaa päänsä samasta kohtaa. Ne. Mä oon tappunut ketään. Mä rynnin tosta niitä linjoja läpille jo. Sillä For the Marine Corps ja tommui on kato ja sitten... For the Marine Corps! Äänepä. Osaaks noin botit miehittää noit muuten noit bunkerin kohdalla? Jämmet! Osa. In at the chamber. Mikä? Whoever he is. Hannu K. Tetele. Spekteet on sinne. Tuolla oikealla. Tuolla on toi kukkula. Tässä niinku ylösalas. Väistele tota luotiin. Jätkää, joka yrittäis nipata mua. Jaa. Näytti hauskalta. Black dog. Sama aika. Kato, tälleen mua ei tapettu siinä yhdessä eräs kertaa, kun se kerran sen tuli liekin heitin. Miks hankat seuraamassa nyt? Hanka paik... Ouu! Sieltä löysi semmonen niimortari. Eihän kuollut. Näkää. Sitten niimortari jatka kuoli. Se asuu kans turhalla. Ai se asuu pää. Se asuu vaan pää. Okei, se asuu. Sain pää sen niimortari jatkan tapettu. Ihan hyvä se niin muuta. Mika on hyvä pää. Konepistoo. Mm-hmm. Niin, siis Danny make se konepistoo oli mua pää, joo. No kato, sillä niinku tää mun jätkä meni aivan shokkiin, tiedät se sillä. For Bill Gates, ei sitten. Not for Bill Gates, he sucks. Miksi? And Steve Jobs, he also sucks. Ja niin, mennäis pojat nyt. Onko Japanin imperiumin armeija? Japani. Niin, se on kuin Japani. Japan. No, japanilainen. Se japanilainen lyijy on tottele. Ainakin pistää 1911 perään. Wow, älä koske. Oho. Mielenkiintoinen asento. Oh, yeah. Mitä vittu? Onko te jätkää koko lippaa? Ei se tuu tällekaan lyijy. Selvä. Ei tietenkään. What did you expect? What didn't you? Mä ihmettelen, kun mä näen tommosen masikan jatkan, että mikä ase toi oikein? Mä edelleen oletan, että sillä on se RO2. Niin, MG34 tai joku. 43. TP. Mikä se on? Se on aika hieno se tarkka se venäläistä. Se STG vai? Ei ku masinka. Niin, MG34. Niin, se ei kato luhumi. Meidän mies. Tässähän mies. Hello. Hello. Kuis pane? Saanko mä lyödä sua näillä?
Et. Niin siinä on joku achievementi, tapa jätkäni kiikareilta. Okei. Okay. Juu, et saa lyödä mua. Mä spämmään suun tota... Springfieldia, jos sä tota niinku... Mä löysin rumpuliikkuvalla varustetun Thompsonin. Au! Katsotaanko sitä kuinka hyvä? Onko löysin sillä? No ei ollut kovin hyvä, tuuri ainakaan. Kun on se mun granaatin heitä. The fucking Neemortar! Se on aika hyvä. Mä otan sinne yhden jätkän. Mä sen mä osaa käyttää sitä, kun siinä ei oo mitään asteja. Ainut kerta kun mä löydän pommisen maan, mä ammuin sille jo varmaan yhden jätkän ja sit kyllä mäkin niinku tota... Sillä saa jätkiä tapettu, mut se on vähän niinku arvailu se sillä ampuminen, kun siinä ei oo mitään asteikkoa. Se on niinku semmonen, että se voi ammut punkkeriin. Niin. Joo, onko 20 tehdä talotaihin sydän? Tommosen bunkkeriin se, jos se saa osumaan tommosen... Ei pärä, au, no, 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 kippa. No niin, nyt joku ampumme hirveen kanssa niin. Ampuko verisuoneen? Verisure. 14 minuuttia tää on tokavik-objektiivi. Katsotaanko siellä taas jätkiä kämppimässä siellä niitä tornia päällä. Se aina on. Se on vasta seuraava objekti. Kyllä näkyy tänne asti. Oi jollakin on tota semmoset valkoiset tota Gripitsin Code 45, se on sijoitella siis. Ooo. Oh. No, semmoset saa sitten siihen varmaan sitten. Joskus siinä. Siinä tässä on kamoja. On ne tässä kamoja. SPD kamo. Niin nyt tämän näytin levinnä. Niin. Ja spring on the till mä näytin levinnä. Okei, okay, huono ruotsi. Davidille menemme. Davidia vähän... Davidil meni yli. Davidil puto. Meillä on hauskaa, hehe. Nyt sieltä ei taida olla ketään. Mä tässä pelissä yleensä ammun... ...muatsaan, enkä päähän. Mä ammun ihan niinku, ihan mihin vaan. Jostain koska se tappaa ekasta osumasta, sillä väliä mihin mä osun teille. Mulla ei oo niinku... Riippuu paskasta. Eikö se niin, että... Sitä mihin tarkkaampujaan ideaalinen osuma on? Joo, oikeesti. Niin. Se on selkänikamma, joku sweet spot on siinä selkänikamma, jos on... Joo, siis se oli tossa vähän niinku, ihan tossa just missä niinku selkä, niska yhtyy kalloon. Just niin. Koska sitten se vihollinen on niinku se... viesti katkee välittömästi. Joo. Niinku, sitten ei voi enää niinku edes niinku hermostoi tee mitään niinku kouristuksia. Niin. Mut jos se osut päähän, niin sit voi niinku ennäs painaa vahinko vielä nappia. Niin. Tai mitä nyt ikinä onkaan painamassa. Vaikka nappia tai juutalais... pankin... nappia. Joo, okei. Sulla tälleen tulin jostain pistoolista. No, mä en tiedä, kun pärjää sillä pistoolilla. No, okei, me edemme tällä aika paljon. Eikö usein juoksen nyt tykkästä? Oi, perhe! Kuole! Just joo. Otin me D-saa. Nyt siellä vois varmaan olla jotain porukkaa kämppimässä sen. Missä? Se tornien päässä. Oh! Onko mä olisin? Jaa. Mä luvetan krasseja. Joo, siellä on jätkänyt. Kun snipat on varret. Ei oo enää. Saispä tässä K98K. Onkin sitten. On niin siis. Oi perhe. Red Orten kanssa. These bastards killed him! No niin, nyt lähtee kyllä tota... Koordinaatio nousemaan. Milläs? Mulla on flamethrower. Hyvä. Minimum moraali, onko se latinaa? Saattaa olla. Kuulostaa latinaa olla. It sure sounds like it. Mä voisin viskata latinaa nyt jos. Lol. Jep, se toimii. Pidi oikein testa toimii. Ratsit! Ha! Paska. Ratsit! He killed me. Oi, paska. Se oli aivan selvä, mä liian kauan kesti multa. Mä niinku menin ensin suojaan, sit vasta aloin tähtää.
Missä siinä? Oi, anteeksi. Flame throw. Tässä on niinku aika hyvä, että sä et oikein liikkeestä voi oikeesti saada, jos sä ne. Hei, mä tää liikkeestä ampunut aika vaikea. Mennä. Se on flame thrower, niin se on macho. Pitää huutaa. No ei voi huutaa niinku Rambo, koska ei oo M60. Voi yrittää. Tää on vähän huono map design, koska tämmönen niitä spalmia voi ampua sopiasta. Tää on hyvä puolustuspaikka. Oi saakin. Nooo! Miks toi oma heitti mua granaatilla? Se. Niin kukkas niin. Se meni varmaan lyhyeksi. Pistit taas silmät teipillä vitoon. Nyt se blindfireaa Thompsonilla tonne poteroon. Vaikka se on täynnä ovia se potero, se blindfireaa sinne Thompsonille. Tuut seinän takaa. Tehän niin. Voi voi. Niin mä, joo, kun mä tiesin sen, mä en muistanut sen. Aja. Joo, tehän mitä? Blindfireaa sinne suojan takaa. Niin, niin voi. No niin siis. Se, niinku, se oli potero täynnä ovia, se jätkä blindfireaa sinne Thompsonille. Okei. Okay. Tappoksi jotain. Mä tiiin. Oh my god, flamethrower. No mä seuraan sua. Näinkö sä polvit sen? Oh my god, se on vasemmalla. Just ehditte reagoida. Melkein vähän liian myöhään, mutta se botti antaa semmosen puolosekuntia aikaa reagoida. Jos sä sinä ehdi, niin sit se... Jo RT. No, valid point. No niin siisti, la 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 la. Minkä oli? Joitain semmosia juttuja, et joittenkin juttuja yli ei voi hypätä, vaikka paljon vieressä voi paljon korkeita juttuja yli. Näh! Semmosia juttuja vielä niinku. Flame thrower! Ihan mä näen noin juttu. Eiks ne... flame towerin liekit menee sitten niinku väärään suuntaan. Oh, mulla on. Se tarvit tähdätä. Niinku niinku siis takaa, taaksepäin. Niinku annas niinku omia kohdalla, hyökkää joko. No se meni... Voi täällä ajatella. Et. That's a kill. Roger that. Oh, se oli saanut. Ai se on tää. Tää ei yhtään hyvin multa. Tää ei koskaan Juha uploadin YouTubeista sun. Missä ne rageet niillä jättillä sen tykistökeskityksen takia. Oi, oh, mä tapoin... Mä tiiä. Tässä on niin legendaari. Ja siinä sun... siinä oli se sun todistus... sykkätunnustus ja... ahaa hetki. Mikä se semmonen oli? Se, että sä ymmärsit mitä kapelkään mustaan miestä leikin pahuun. Ai niin se! Sen puolesta se voi kyllä laittaa. Joo, mä en löytänyt sitä enää. Mä joskus mennäisin laittaa sen. Mä en löytänyt sitä video listois. No. Kansiosta. No se kuka pelkää mustaa miestä ahaa momentti oli kyllä aika. Se oli niinku, mikä se oli? Juostiko täällä nää? Se oli se yksi kartta. Se oli se no. Viidakko kartta. Joo, se kuka pelkää mustaa miestä, kyllä. Se oli aika hämäävää kyllä. Hämäävä saada selvä. Keskellä sitä hemmetin japanilaista rinnakkoa, kun joku yksi saa ahaa elämäkin. Mitä? Joo, odota. Mikä se on nykyään? Kapelkää. Se on joku roisto tai... Mustekala. Se mustekala on eri juttu. Se on vissiin... Kapelkää. Kapelkää rosvoa. Nykyään. Tai jotain... Kuka pelkää mannia? Jotain joku tämmönen poliittisesti korrektimpi, joku tämmönen niinku, joku... Se on musta... Se oli kyllä paljon parempi se musta mies. Ja nyt mä voin vielä sanoa, että me kuulumme siihen sukupolveen, jotka pelasivat tätä peliä, että kuka pelkää mustaa miestä. Joo, hauskaa. Oikealla nimellä. Joo. Moi tän, moi Jokinen. Jes, mä hän tappaa sen. Joo. Ei. Surkan takaa kaatunut kuollon japanilainen. Mulla on put. Mä pelasimme sitä peliä sen oikealla nimellä. Joo, se niinku. Kuka pelkää musta? Ala-asteella vai? Yes. Varmaan ala-asteella pelaa. Niin, silloin siellä... Joo.
Ampusin. Paikassa. Siellä löytä seilentäkään täällä vaan. Mistä sä? Siis, tuolla... Älä sano video. Missä oli? Leikkii kentällä. Niin. Tässä. En minä muista. Kentällä. Kentällä. Missä me juosti niitä 60 metrin aikoja. Täni? Me juosti 60 metrin. Kun ei ollut kenttää riittänyt 100 metriä, se hiekkakenttä ei riittänyt 100 metriä, niin juosti 60 metriä. Mutta se oli sellainen. Toivottavasti piditte Rising Stormista.